Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Jollain alalla elätellään sentään toiveita työpaikkojen lisäämisestä. Bioenergia-alan työpaikat voivat tutkimuksen mukaan jopa kaksinkertaistua 10 vuodessa. Tulppana on ollut muun muassa hallituksen päätöksen viipyminen biokaasun ja tuulivoiman takuuhinnasta. Nyt siitä yritetään päätöstä tämän vuoden aikana. Työ- ja elinkeinoministeriö esitteli aamupäivällä tutkimusta bioenergian työllisyysvaikutuksista. Metsissä ja pelloilla kasvavan biomassan sekä jätteen hyödyntämisessä työpaikat voivat jopa tuplaantua noin 12 000 10 vuodessa. Hallitus kehuu, että se on kaksinkertaistanut alan investointituet, mutta kaikilta osin biotuki ei ole mennyt putkeen. Bioreaktorin yläosaan sitten sinne kasautuu. Biokaasuvoimaloiden valmistaja ihmettelee, mihin hallituksen lupaama päätös biokaasun ja tuulivoiman syöttötariffeista on jäänyt. Tariffi takaisi tuottajalle tietyn hinnan, tuki tekisi energian tuottamisen kannattavaksi. Mutta kun päätöstä ei ole, voimalafirman hankkeet ovat jumissa. Puhutaan yksittäisistä kokoluokasta 5 miljoonasta aina yli 10 miljoonaa ja ehkä kokonaispottina yli 100 miljoonasta. Hallitusohjelma lupasi 3 vuotta sitten biokaasulle ja tuulivoimalle syöttötariffin, mutta päätös on lykkääntynyt vuodesta toiseen. Alun perin takuuhinnan piti toteutua vuonna 2008, viimeksi se lykkääntyi teknisen ongelman takia. Tämän hallituskauden alussa oli ehkä jonkin verran myös poliittisia näkemyseroja siitä, että minkälainen syöttötariffilainsäädäntö meille tulisi tehdä, miten se tulisi laatia, mutta kyllä tällä hetkellä poliittinen yhteisymmärrys ja poliittinen tahto tässä asiassa on olemassa ja uskon, että se lainsäädäntö saadaan voimaan tänä vuonna. Lähes kaikki biokaasulaitoshankkeet Suomessa seisoo tällä hetkellä juuri tämän kyseisen tariffin puuttumisen takia. On jo epäilty, että ydinvoimapäätös ja muun muassa syöttötariffit koplattaisiin yhteen, jotta ydinvoimaratkaisu olisi helpompi. Emme ole kytkemässä niitä yhteen. Olisiko se vihreille helpotus, jos ne kytkettäisiin, niin saataisiin vähän kauniimmaksi se ydinvoimapäätös? Emme ole kytkemässä näitä päätöksiä yhteen.